Tervetuloa jälleen kerran kästiet keskivälijakson pariin ja mun nimi on Teemu Liila. Tervetuloa taajuudelle, mun nimi on Heikki Keskiväli. Tosi tärkeää, että just tällä kertaa olette mukana. Nimittäin tässä jaksossa me opitaan, että hunaja ei koskaan mene piloille. Tutkijat on löytänyt yli 3000 vuotta vanhaa hunajaa, joka on yhä syömiskelpoista. Uskotta Oikeasti meidän aiheena on top kolme, tai ainakin kolme mielenkiintoista yhtiötä. Mm, kyllä, top But... kolme pikit. Pikit. Seurantalistalle. Mm, yeah. Käydään niihin, pureudutaan niihin. no niin, mistä me lähdetään liikkeelle? Meillä on siis tänään Stockmanni, Kone, Ortex. Joo. Otetaanko tuossa järkeä? Aletaanko Stockmanni, niin Tota, mä oon sitä vähän enemmän tutkinut, sä oot vähän enemmän noita kahta seuraavaa, niin mä pääsen pois paineesta ja paineista mä sua sen jälkeen. Jaha, jaha, jaha. No, vaikka nimi nyt on sinällään tuttu, niin mm. pitäisikö tähän kaikille kuulijoille selväksi, että mikä tää tämmöinen Stockmanni on, jos se ei ole eläköitynyt työlyläinen, <tölyläinen> Niin, <tölyläinen> niin, niin tota, onks, tietää, kertoo, onko eläkö, no, niin, ne Sehän on niinku brändi tietylle no, porukalle. on aika hieno brändi sinänsä. Eli Stokman, no se liiketoimintahan on niin yksinkertaista kuin voi vaan olla. Eli mm. klassinen niinku ihan tavaratalo Stockman, niin varmaan yleisimmin jengi tietää tämän niinku, nimenomaan siis Helsingin keskustan Stokkan iso. Mm. Ja iso rakennus ja Stockman omistaa tämän lisäksi, on aikoinaan ostanut tällaisen yhtiön kuin Lindex. Lindexkin mm. on varmaan monelle tuttu. Nyt me voitaisiin jakaa, niin kuin, että Stockmannin liiketoiminta on tämä tavaratalobisnes, Stockmanni, että sitten Lindex, joka on niin kuin enemmän muotibrandi. Muoti ja nyt jos katsoo sitten niin bisneskeissiä, että mitä mm. siellä tällä hetkellä tapahtuu, se on ollut tosi mielenkiintoista. Jaa. Eli jos miettii sitä velkatilannetta, mikä oli ihan järkyttävä jossain tuossa. Miksi niillä on velkaa? No, halunnut kovemman tuloksen ja investoinut johonkin tieks, tyhjiä seiniä sellaisia niin kuin, mm. mitä kukaan ei ole oikeasti halunnut, mikä arvo ei olekaan mitään. Mä muistin, Sauli Ville joskus puhui tästä, se oli, että jos sulla on taseessa omaa pääomaa ihan hirveästi, mutta ne on kaikki jotain tyhjiä tuota seiniä, millä ei ole mitään arvoa, niin, missä kukaan mahti, niin ei käy, arvottaa joo. niitä, mutta Tämä on se niin kuin case, ja tuossa koronavuonna 2020 nämä meni yrityssaneeraukseen mm. ja myi kiinteistöjä. Kyllä, eli silloin yritetään uudelleen järjestellä velkoja, mm -hmm. eli että me saadaan talous sellaiseen tilanteeseen, että pystytään välttämään konkurssia, eli yrityssaneerauksen toinen vaihtoehto on mennä konkurssiin, mm -hmm. eli yritetään välttyä siltä, Ihan tarkoispeksei, mäkään yrityssaneerauksesta tiedä, että mitä kaikkea oikeudenkäyntiä siellä tapahtuu. Mm. Mutta joka tapauksessa Stockman nyt vältti tämän yrityssaneerauksen tämän niin kuin konkurssin aika hyvin. Itse asiassa myi Baltiassa ja Suomessa just näitä niin kuin kiinteistöjään. Mm. Ja, ja No, se on periaatteessa yrityssanerous on vielä käynnissä, että jotain riitoja on ratkaisematta ja sen aikana Stockman ei voi jakaa esimerkiksi osinkoa tai tehdä suuria rakenteellisia muutoksia. Mutta mikä tässä on mielenkiintoista, niin tosiaan Lindex ää, tekee niin kuin suurimman osan siis, tai oikeastaan Lindex on kannattava, mm. yhtiö Stockman on tappiollinen, eli Lindex on se, joka pitää Stockmannia pinnalla tällä hetkellä, ja Ruotsissa ja Norjassa esimerkiksi on koko. Niin kuin yhtiön, siis koko niin kuin tämän konsernin liikevaihdosta yli puolet, jos se no. muun muassa toimii. Ja muotihan on tota, Stockmannin niin kuin yli 80 prosenttia liikevaihdosta tulevan no. Lindexin, koska nyt tosiaan muutetaan lindeksiksi tämä, tämä koko, koko, yhtiö. Minkälainen liike tämä lindeksi on? mulle ei ole itse asiassa niin tarkkaa haisua siitä, että mitä ihan kaikkea siellä myydään, mutta mitä itse on käynyt, niin sehän on siis ihan muoti, vaate. Se ää, on nice, naisten vaatteita. On se enemmän varmasti. No. Ja nimenomaan niin kuin Ruotsi, Norja, isoimmat, Suomessakin on Lindexin, siis myymälöitä, mm. mutta ne on niin kuin sieltä, ja liiteks on sitten tullut niin tähän verkostoon vasta myöhemmin. Onks mm. Onko sulla jotain lisättävää Lindexistä? Ei, ei ole. Kyllä se niin kuin Lähi kauppakeskuksesta löytyy linneksi niin, ja, ja lähinnä niinku just naisten, naisten vaatteita ja naisten mallinukkeja sieltä löytyy, että en ole sinällään lähtenyt. En ole kehdannut mennä tekemään lynchimäistä analyysiä sinne. Niin, totta. Oli tosi hankala kysymys, koska <laughs> en tavallaan koe itseäni niinku, uh, mitä miehekkääksi siellä. Niin. <laughs> niin joo, mutta tota, tosiaan, Mihis, jos me hy hypätään nyt siihen, että mikä tämä niinku, Keissi on, mikä tekee tästä mielenkiintoisen, mm. niin tosiaan tämä vanha Stockmannin tavaratalobisnes, on ollut niinku aivan kuraa, sanon niinku kuka mitä hyvänsä, mm. uh, se on aivan kuraa ollut tehdä niinku parikymmentä miljoonia tappiota, en muista ihan tarkkoja lukuja, ja sitten tämä indeksi, joka nyt pystyy tuota liikevoittoa tekemään sen niinku, ehkä 80 miljoonaa, nettotulosta 60 miljoonaa niinku itsenäisenä, Eli Tavallaan tämmöinen so- sontaläjä niin kuin alleen tämmöisen niin, niin kuin tällaisen pi piilevän timantin. helmin. Joo. Et Lindexin potentiaali on kuitenkin, niin kuin puhutaan nettotulosmarginaalistakin, niin 10 prosenttia. Kuitenkin, mikä on niin kuin tosi hyvä. Mm. Mutta se ongelma on ollut se, että sulla on nyt tämä Stockmannin tavaratalot, ja nythän siis tämä Lindexin entinen toimitusjohtaja hyppää koko konsernin toimitusjohtajaksi, eli Susanne in Boge. Mä en tiedä tuossa, siksi mä <laughs> oikein, mutta se saattaa tuoda nyt niin kuin tämän Stockmannin liiketoiminnan niin kuin uuteen nousuun. Ja, ja, ja Tässä on niin kuin paljon mielenkiintoisia seikkoja. Se miksi mä nostin tämän tähän jaksoon niin on just mm. se niin kuin piilevä arvo, mikä tuolla on. Eli nyt kun Stockmannihan just itse asiassa tiedotti tästä, että niin kuin, äh, koko konserni muuttuu indeksiksi. Mm -hmm. äh, ja se niin kuin nimenvaihdos, no se ei tarkoita sitä, vaikka jotkut tätä taisi pelästyäkin jossain iltalehden kommenttipalstoilla, mm. että mitä, muuttuuko Helsingin Stockmanni nyt lindeksiksi? Kyllä. Kyllä, iso Suurin Iso raali. rakennus, niin ei, ei muutu, vaan tämä on niin kuin yksi askel kohti sitä strategista muutosta, että saadaan kannattavat liiketoiminnot Joo. esille. Mutta ideana siis, että saadaan se niin kuin piilevä lindeksin arvo, koska keissi on se, että Stockman tekee tappiota, Lindex tekee aika paljon voittoa. Mm. Jos otetaan puhtaasti Lindexin tulos, mm. niin osake edelleen tosi paljon nousuvaraa. Jos sanotaan, että nyt tällä hetkellä Indereskin ennustaa tästä, kun mä katon, niin tuleville vuosille nettotulosta päälle 30 miljoonaa mm. euroa. Ja pelkkä Lindex pystyy mahdollisesti tekemään sen 60-70 miljoonaa, mitä niinku... Uh, aika moni itse asiassa arvioi itseni lisäksi, niin se tarkoittaa, että silloin kun ikään kuin saataisiin toi erilleen toi Stockmanin liiketoiminta, esimerkiksi mm. joku ostaisi sen mm. pois halvalla, niin se olisi tosi hyvä. Mm. Tai sitten jonkinlainen spin-off tietysti jossain kohtaa yrityssanerauksen jälkeen olisi mahdollinen. Mutta, kysymys. Joo, kysymys. Tota, äh, jos sä mietit jonkun firman niin lähitulevaisuutta, niin katsot sä eka vaikka jostain palvelun kautta niin sivuilta, mikä se niin ennuste on, vai muodostat se eka itse mielipiteen ja sitten käyt katsoa, että okei, okay, no miten tämä vertautuu vaikka interesiin. Se on hyvä kysymys. Yleensä mä itse asiassa katon varmaan näitä suht objektiivisia niin haastatteluvideoita mm. tai yhtiön raporttia, kyselen kavereilta, vähän niin kuin sekaisin, että mulla ei ole mitään strategiaa tässä, että se usein kun sijoitusideat tulee myös silleen, että keskustelee jossain jonkun kanssa, mikä on vähän niin kuin huonompi tietysti, että sä et saa sitä objektiivista mielipidettä ekana. Mutta yleensä niin kuin omat sijoitusideat tulee vähän tällä random teitä ja sitten mä lähden vaan niin kuin seikkailemaan eri, eri paikkoihin yhtiön niin kuin raportteihin sun muihin Miks, Miksi mulla tuli mieleen, kun sanoit, että kysyn kavereilta, että sä oot jossain yökerhojonossa, kun lauantai yönä ja sitten kaverilta vaan silleen päässä, että mikä on stokkaan 25 ennuste sun mielestä. Että. <hysy> Hyvä tuollaista. Ei, <talosta. hysy> ei ne tulee ihan niin kuin selvinpäin keskusteluissa. Okei, okay, niin joo. joo. Tuleeko me käyty liikaa, jos se, että sulla alkaa heti raksuttaa <hysy> tähän suuntaan. Mutta mitä, mitä vielä niin kuin close tähän siis? Stockmanin liiketoiminta tuo yrityssaneerauksen jälkeen, niin Stockman on tappiollinen, se ilman muuta pitäisi saada pois. Sehän mm. Voitaisiin niin kuin, jos, se niin kuin sitä. Mm, joo, siis jos, jos niin kuin, Ö, yrityksen omistajana mä tätä katon. vaikka mm. kuulostaisi hullulta, niin mä antaisin Stockmannin ilmaiseksi pois. Pitäisi Lindexin mm. toimivan liiketoiminnan. Avaimet vaan kouraa. Nimenomaan se siis purkaisi aika paljon arvoa, koska siellä on yksinkertaisesti arvoa tuhoava liiketoiminta Stockman, joka heikentää pääomantuottoja, heikentää tulosta. Mm. Siinä ei ole mitään hyötyä. samaan aikaan se veisti tietysti sitten. No pikkasen velkaa mm. mukana ei nyt paljon. Tämä on, tämä on myös mielenkiintoinen, että moni varmaan ajattelee, että Stockman on hyvin velkainen tällä hetkellä, mm. mutta Stockmanin taseessahan on, jos katsoo niin kuin tarkkaan, niin siellä on näitä niin kuin vuokrasopimusvelkoja, mm. 80 prosenttia, joka Tässä tarkoittaa sitä, että niillä on tulevia vuokrasopimuksia, mm. jos ne on maksanut vielä vuokraa ja ennen tätä IFRS 16 öö, uutta niin kuin Heikki, sulla on koneet täällä päällä. Mm -hmm. Ai että, ei, ei saisi olla. <laughs> Mut ne, häiri, ne on niinku uusi tapa katsoa kirjanpidollisesti tätä, ja se tarkoittaa, että kun ennen meillä on ollut kuluna, Joo. ylemmillä riveillä nämä vuokrakulut, niin nyt ne katsotaan tuolla niinku vasta alempana niinku korkokuluina mm. ja osapoistoina, joka sitten nostaa taas, taseen kokoa ja sitten ne näkyy vieraassa pääomassa, mm. joka saa näyttää myös Stockmannin yritysarvon tosi korkealta, ne. vaikka todellisuudessa siellä on tosi iso määrä näitä vuokrasopimuksia, ja se tarkoittaa, että jos me oikastaan nämä mm. IFRS 16 ää, kirjanpidon mukaiset erät tuolta, niin Stokkal on itse asiassa nettokassa. Mm. Ja mikä mielenkiintoista, niin Stokkan rahoitustuotot on myös korkeammat kuin ne rahoituskulut. Tämä vaan tällaisena niin kuin sivuhuomiona, mikä vielä mun mielestä niin kuin positiivisena tuolta kandeen nostaa, nostaa esille. Mm. Ja nyt, nyt, jos pikkuhiljaa alkaisi klousaa tätä keissiä, mm. niin ehkä mitä tulisi seurata? Marraskuussa on siis nämä pääomamarkkinapäivät. Stockman kertoo varmasti lisää, tai Lindex, Joo. nyt voi alkaa puhua, kertoa lisää tulevasta strategiasta. ja Ehkä isoin riski tässä on, että yksinkertaisesti sitä uutta strategiaa ei tulla noudattaa, ei mennä määrätietoisesti sitä kohti, että nyt mennään Lindex edellä. Mm. Ja viimeisenä kevennyksenä sitten, kun toi Jari Latvanen, siis edellinen toimitusjohtaja, astui virkaan muistaakseni joskus 2018 paikkeilla, mm. niin Yle teki 2019 tällaisen hauskan uutisen, jossa siis Jari ja muut, muut Stokkan johtoryhmästä niin oli niin. sitä mieltä, että Lindex mahdollisesti myydään, luotamme edelleen tavaratalo bisnekseen. Ja Nyt niin, niin valitettavasti nykyhetki näyttää, että he olivat täysin väärässä. Me voidaan linkkaa se, se tuohon kuvaukseen vielä. Niin Kahelta puolelta lukea Niin, kyllä. <laughs> kyllä. Tämä, niin kuin ihan täysin väärässä. Joo, näin se tulevaisuuden ennustaminen on erityisen vaikeaa. No miten, mitäs nyt itse, oletko seurannut stok Stokkaa? No kyllä niin kuin Twitterissäkin ja tai Xsissä, niin on, on oma porukkaansa, ketkä pitää hyvin kaikki ajan tasalla siitä, että minkälainen keissi se oli jo ennen kuin, ennen kuin mitään tavarataloja myytiin mm. ja tämä Lindex-keissi on ollut jo aika pitkään tavallaan niin kuin tiedossa, että aika paljon epävarmuutta vaan sitten liittynyt siihen, että minkä arvoisia nämä tavaratalot sitten on, kun niitä saadaan eteenpäin, kyllä. että voi olla semmoinen tilanne, että jos kulut on liian suuret ja näkymät liian heikot tavaratalolle, niin vaikka ilmaiseksi saisi, niin joku ei ottaisi, koska Kyllä. se on niin isot velat. Että. Se on ihan totta. Se on ihan totta, vaikka moni, ei sitä, moni että jos noin tavaratalot saa itselleen, niin miksi sen ilmaiseksi ottaisi, mm. mutta se voi olla silti tappiollista. Kyllä, mutta on tämmöinen niin, niin massiivinen käänne yhtiö, että, että, lähtökohtaisesti en ei tykkää. Ett, että jos joku tuhoaa arvoa, mitä pidempään mm. se on salkussa, no niin kuin, että, niin kuin säkin sanoit, niin on mm. niin kuin, arvoa tuhoavia elementtejä, niin mä en niin kuin lähtökohtaisesti siitä välitä. Mutta siis keissinä ja oppi, oppimiskeissinä, se ei tarkoita sitä, etteikö siitä voisi niin kuin, ää, super kiinnostava, minkä takia se oli hyvä Kyllä. nosto, että otit sen. Ja hyvin tämmöinen niin kurantti, että nyt just tapahtuu mielenkiintoisia niin, nyt on asioita. Niin toisaalta, joo, joo mm -hmm. Stockmanni tässä, sen takia itsekin on kiinnostunut. Mutta hei, loppuun voitaisiin kaikkien haluttaa aina, että löytyykö salkusta, ja mä no. aloitan, että löytyykö? löytyy. on kaksi kertaa ah ostanut tuossa kevään ja kesän aikana. Ja ihan hyvin, äh, joskus me mietin sitä aikaisemmin, ja olisi ollut paremmat tuotot, jos olisi aikaisemminkin ostanut, mutta mm. parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Ja kyllä siellä jotain 10 prosenttia, parikymmentä prosenttia vähintään taisi olla niiden Noniin. ostoerien kohdalla nyt ne tuotot. Löytyykö sulta? Ei kyllä löydy. Ei löydy. Seurannasta kyllä, seurannasta kyllä, mutta, mutta ei. Aika ei. poliittinen vastaus. Mitä? Poliittinen vastaus. Niin, tavallaan. Aika moni kyllä löytyy seurannasta. Että, niin. Ja aika harvaan mä viime kädessä omistan. No niin. Mutta joo, tämä on tämä tilanne. Mennäänkö seuraavaan? Joo. Uh, Ortex. Eka kertaa, kun kuulin firmasta, niin oli vähän silleen, että aika eksoottinen nimi, mitä ne oikein tekee. Mutta sitten viime kädessä aika, aika niinku tylsä business, mikä on tunnetusti on niin minun minun Niin, kyllä. Siis tekee tällaisia niinku säilytys- pakkausratkaisuja kuluttajille ja bisneksillekin jonkin verran, mutta tällaisia niin kuin Tupperware, ei siis Tupperware oma brändinsä, mutta siis tällaisia purkkeja ja purnukoita ja muoviämpäreitä ja ties mitä. Heti nimesit vastustaja ja heti nimesit sille vastustajalle jäätävän kilpailuedun, eli niin kuin puhuit muovikipaista tuppervaareena tällainen googlaus niin kuin vähän kun lähtisi nyt analysoimaan niin Googlen kilpailijaa ja puhutaan siitä, että vähän niin kuin googletat tämän tota, Bingin kautta. <laughs> Googletan <tämän laughs> pingikat. Just näin. Tota, äh, Ortex ei ole kovinkaan pitkään ollut, ollut pörssissä ennen, ennen tota koronaa tullut, äh, tullu, tullu tota, äh, mutta ei, mitään kymmentä vuotta tai mikä tämmöinen pitkä, pitkäikäinen äh, osake on ollut tai yhtiö pörssissä. Tota, äh, tosiaan nyt kokenut aika niin volatiilia äh, vuotta ihan vaan sen takia, että tietysti kun korona sulki kaikki jengit himaa, niin mitä tietenkin kävi? Kaikki alkoi mm. siivoamaan ja laittaa nurkkia kuntoon, kun ei ollut muutakaan tekemistä, ulos ei saanut mennä, niin sit ostettiin ja purnukkaa, että saadaan mm. tavarat järjestykseen ja, ja tota, piilon tieltä ja, ja tota, siivoukset kondikseen, niin tota, sitä kautta sitten Ortexin myynti tietysti lähti niin kuin valtavaan nousuun ja samaan aikaan sitten kun niin kuin inflaatio lähti kovaan nousuun vielä ennen kuin varsinaisesti niin kuin kustannukset perässä, mm. niin se sitten pullisti näitä marginaaleja aika valtavasti, että, että tota, tästä jos nopeasti katsoo, niin, niin tuommoiselta tota, niin noin 10 prosentin liikevoitto marginaalitasolta, niin, niin tota, melkein parin kymmeneen. Että, että Nehän niin Nehän kuin... taisi supistuu sitten sen jälkeen pikkasen. Joo, eli, eli, nyt se mikä, eli siinä vaiheessa kun jengi innostui tästä näin, niin Ortex, tota, nous, nousi nous miltei 12 euroon ää, ja, ja nyt sitten lasketellut jopa alle neljään euroon, että mm. et tullut niin kaksi kolmannesta alaspäin. Tällä hetkellä taitaa ää, äänityshetkellä olla jossain neljä puolen euron osakekohtaisessa hinnassa. Ja, ja... Itse ostin varmaan jostain kympistä listautui sen jälkeen joskus. No joo, okei. se ei mennyt nappiin. Ja Noniin. se on varmaan huonoin nostos, mitä mä ikinä Ai. tehnyt ajatuksen. Niin no, no edelleen on salkussa kyllä, että en niitä lähtenyt myymään kuitenkaan. Kyllä, kyllä. Nyt mä paljastin Mut, jo sen niin kuin, niin, tulta, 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 joo. hinnasta mieleen. Mutta tosiaan niin, äh, siis se, mikä tässä on nyt mielenkiintoista, että, että samaan tapaan kun jengi äh, ylireagoi tavallaan siinä hetkessä, kun alkoi menee hyvin ja sitten maksettiin mielellään niinku korkeita, ei tämä niinku ikinä mihinkään semmoisiin tesla arvostustasoihin tai muihin niin kuin tietenkään yltänyt, mutta selkeästi niin kuin oli vähän innostusta ilmassa ja, ja koettiin, että ne, ne kannattavuudet oli niin kuin uusi normaali. Mutta nyt sitten, kun sama on ö, kääntynyt toiseen suuntaan, eli, eli näillä mm -hmm. esimerkiksi iso kustannus on ö, energia, ja sitten kun energiakustannus on tota, <coughs> Anteeksi, niin, niin, tota, lähtenyt, lähtenyt kovalle laukalle ja sitten on tullut viiveellä. Kustannusmielessä, niin sitten näiden myyntikatteet on laskenut. Että, että jos ne teki niin kuin huipulla ää, yli 30 prosenttia myyntikatetta, mm. niin nyt te 20. Eli, eli valtava 10 prosentin niin heilahdus siinä, että et tota, volyymit ei enää jatkanut kovaa kasvua ja sitten samaan aikaan kustannukset lähti nousee, energia, mm. sitten palkat, muut kustannukset. Ää, niin, niin se on sitten niin taas lyönyt marginaaleja niin kuin toiseen suuntaan. Joo. Ja nyt on niin kuin, ää, samaan aikaan sitten kun kuluttaja on Pohjoismaissa heikko. Ää, eli, eli nyt niinku taantuman, ää, tota, taantuma kolkuttelee nurkan takana tai tai on jo täällä, riippuu vähän mitä asiaa katsoo. Ää, ja, ja vähän kaikki joutuu miettimään, että miten rahaa niinku käyttää ja kuluttaa, niin, niin tämmöinen niinku kuluttajatuote, ää, niin, niin se, se, se aika ailahtelee sitten sen mm. mukana. Eli ei pelkästään kustannukset on noussut, mutta sit myös kysyntä on lähtenyt laskuun. Joo. Eli kun nämä kaksi ynnää, niin se on sitten johtanut siihen, että nyt kurssi on sitten niinku sellaisella tasolla, että alkaa niinku tällaista, vähän jo kutittelee, että niinku, niinku tämmöistä kunnon, kunnon pohja onkia, että et, et, olisiko kiinnostava. Mutta täytyy sanoa, myönnettäköön, ei löydy salkusta vielä, mutta positiiviseen sävy on, on tota, kavereiden kanssa kyllä asia ja, ja yhtiötä niin kuin puitu, ja, ja en, en, pidä pois suljettuna, etteikö, etteikö iskisi kiinni, tota, mikäli tässä... Ää, Hyvä, hyvää tilaisuutta tuu. En, en sano, etteikö jopa olisi niin kuin nyt hyvä tilaisuus, ei ainakaan niin mm. äärimmäisen huono, sanotaanko näin. Kuitenkin pörssi on Suomessakin ottanut aika kovaa hittiä niin kuin ison rintamalla, äh, tietysti hyvistä syistä johtuen, mutta kyllä nyt on paljon kivempi ostella kuin silloin, kun oltiin kolme kertaa korkeammalla hinnalla. Mm. Sama juttu monen muunkin yhtiön tapauksessa, että aika moni tullut sen kaksi kolmannesta alaspäin, niin kyllä. Ei, ei yhtään hassumpi. Joo. Ja, ja sitten kun katsoo vaikka niin hyvin tervettä kassavirtaa, ei kovinkaan velkainen, äh, niin kuin, aika paljon tällaisia elementtejä. Tylsä, helppo ymmärtää. Kyllä. Äh, niin, niin, tota, et, ku, vahvassa harkinnassa on. on yksi sellainen kysymys, että tosiaan tuo tulos lähtee skaalautuu. Ainakin jos katsoo Inderesi ennusteita, niin, ja mikä luonnollista, että nyt kun on niin kuin mm. katteet pienentynyt radikaalisti tai ollut just, mitä mainitsit, niin ne varmasti lähtee takaisin skaalautumaan. Mm mutta sitten kuitenkin, jos katsoo eteenpäin, 2025 vuoden, en, vuoden ennusteelle vasta ennustettu P11,2, eli sitten se alkaa olla sillä nurkilla, että niinku, niin. alkaa olla ihan ok, jos kasvaa sen, niinku, tai aika nolla tai pari prossaa kasvaa. Se on kuitenkin vasta kahden vuoden päästä, niin miten se näet arvostuksen? Mun mielestä silleen, jos vertaa niinku hetkiseen markkinaan, missä OMXH on aika halpa, mm. niin Toi ei missään nimessä niin kuin halvimmasta päästä kuitenkaan ole. No ei, jos mä katon oikein, niin ev piti on alle 15. Se on toinen tapa katsoa, että et suhteuttaa liikevoittoon. Ni, niin tota, äm, ky kyllä mä näkisin, että keskimääräistä laadukkaamman oloinen yhtiö kuin mm. OMXH ei ole niin syklinen kuin monet konepajat mm, kyllä. Äh, äh, tota, pääoman – tuottavuus tuntuisi olevan niin kuin varsin korkealla tasolla. Ja samaan aikaan tuo kassavirtaprofiili on aika maukas, että, että tavallaan ei, ei tarvi juurikaan investoida omaan bisnekseen, että, että tota, liiketoiminta tuottaa jopa kolmenkertaista rahavirtaa. Harmi vaan, että päätyvät sitten jakamaan osinkoina mm. jälleen kerran suomalaistyyliin niin, niin valtaosan tästä ihanasta vapaasta kassavirrasta, mutta, mutta tota, se on heidän valintansa. Mutta voisi olla parempikin vielä, mutta, mutta kyllä mä sanoisin, pistäisin niin parempaa laariin. OMX-hosta. sen takia, jos arvostustaso olisi tismalleen sama, niin kyllä mä mieluummin ostaisin ehkä Ortexin kaltaista yhtiöä kuin ehkä OMX-hota niin kaikkinensa. No niin, selvä. Eli mulla se on varmaan, varma, jos mä luotan sun pitchiin, niin en mä ainakaan sitten myy sitä mun positiota, joka siellä on. Niin sulla on. se vielä. Niin, oh, joo. Aina, jo. no älä nyt, nyt ainakaan. En mä, en mä Jos nyt niin jotain, niin, niin tota, joo, ei, siis nyt myyminen, en, en kyllä lähtisi sitä suosittelemaan. Miten sun salkusta löytyy? Ei Ortexia. Ei. <laughs> Olisiko mun pitänyt sittenkin pitchaa täysillä, että mulla löytyy salkusta. Tämä on muuten mielenkiintoinen tämä firma, kun muoviha ei ole mitenkään kovin trendikkaulainen, mutta mm. toisaalta Ortex, nämä säilytysratkaisut, nämä on niin monen vuosikymmenen niin kuin investointi, kun tuollaisen kestävän rasia ostaa. Näinhän toi yhtiö perustelee sitä. Ja Ortex on sitten toisaalta niin kuin käsittääkseni aika edelläkävijä tuossa, että niin kuin jostain vanhoista kalastusverkoista mm. tehdään ämpäreitä sun muuta, niin, kyllä ton kyllä. tyyppistä, että se on niin kuin, minkä mä nostaisin tähän, että ei ehkä se kaikista niin puhtoisin ala, mutta niin. he on tavallaan edelläkävijä siinä, mikä on myöskin hyvä, että Joo. he tavallaan tekee ympäristö tehokkaammin noita asioita kuin kilpailijat. Niin, ja muovit on sille ehkä saa vähän äh, turhaa vähän niin kuin syy, syytä siitä, että et, et, se, se muovin aiheuttama päästö, vaikka senkin voi tehdä siis yllättävänkin päästöttömästi, mm. jotenkin kierrätysmateriaalista ties mitä, mutta se niinku auttaa säil säilömään vaikka ruokaa pidempään, mikä johtaa siihen, että ruokaa heitetään vähemmän pois. Mm. Se hyöty on niinku monimuninkertainen siinä, että ruokaa ei mene roskiin, kuin siinä, että mitä se muovipurnukka nyt sitten niinku edellyttää. Mm. Että toi yleensä jää siitä yhtälöstä pois. Et sen takia, kun joskus on kritisoitu vaikka jossain lehtiutus, että no miksi kurkku pitää olla muovitettuna kaupassa tai mu jotain muuta, niin se on mm. niin kuin ihan häviävän pieni se verrattuna siihen, että minkälainen Joo. määrä hävikkiä tulisi, jos niin kuin mitään ei paketoitaisi mitenkään. Ää, niin, niin tota, se on vähän yksipuolinen argumentaatio, että niin. muovi on paha, unohdetaan kaikki muut niin. hyödyt koska sitten vaihtoehtoisesti no paketoidaan kaikki vaikka lasiin, kuinka paljon logistiikkakulut kasvaa, kun kaikki on ympäröity niin lasilla ja lasikin on superenergiaintensiivistä ja superhuono esimerkki, mutta siis vaan niin kuin, että pointtina, että muovilla on niin kuin aika ilmeisiä etuja. Kyllä. Tota, mä muuten he sanoin väärin, Ortex tuli vasta koronan jälkeen. Luvut, mitä Joo. firmalla on näyttää, niin oli oli koronaa edeltävältä ajalta, niin sen takia no niin. meni vähän vikaan, mutta no joo, koronan niin. jälkeen tuli vasta, okay. sillä sun mainitsemalla melkein kymppille. Aletaanko me olla valmiita pikkuhiljaa siirryttä eteenpäin vai onko nostoja enää? Öö, olisi yksi, siis ei Ortexista, mennään ei vaan Ortex. eteenpäin. No mä otan Orta... tähän sitten, mä otan väli... mulla on tiedote tässä nimittäin tiedote. koko sarjan mahdollista. <laughs> <Tiedote. laughs> Tämä on kaupallinen tiedote Auto Euroopalta, eli nimittäin Koko sarjan, koko käsite, että keskivälin mahdollistaa auto-Eurooppa ja kun sä tilaat auton, totta kai kaikilla varusteilla, kaikilla herkuilla suoraan Euroopasta, koska sieltä löytyy kaikki parhaat autot ja Suomen isoin valikoima, kuten täällä on useasti tullut sanottu. Mutta mikä parasta, niin auto tuo sen suoraan sun kotiovelle, eli ei tarvii hakea itse mistään, niin kuin moni tekee reissu jonnekin Saksaa tai minne tekeekään, mutta auto tekee ammattilaisineen sen sun puolesta, joten kannattaa tsekkaa autoeurooppa.com. Mm. Ja nyt otetaan vielä kone. Kone. Pidetään ehkä lyhyenä, ettei jakso veny ihan liiaksi, mutta, mutta, joo, tässä tuli tota, kirjoiteltu Twitterin kautta Xnkin puolella, puolella juuri tässä tota ketjua, ketjua koneesta, ja, ja anna olla nyt, että juuri tänään, kun meidän oli tarkoitus puhua koneesta, niin arvaa, mitä tapahtuu. Kerro, sä kerroit kyllä jo, mutta... <hysy> nyt eskennellään, että sä et tiedä. <hysy> <hysy> tota, <hysy> tota, niin, niin, joo, siis aivan yllättäen toimitusjohtaja jättänyt tehtävänsä, Hmm. Ja, ja uusi toimitusjohtaja on nyt sitten hakusessa. Se oli, niin se, oli se, kun sä kritisoit ihan hirveästi Twitterin. mietinkin, että varmasti menee niin tunteisiin. Siellähän jengi kommentoikin tyyliin, että ei pysty tuon jälkeen varmaan enää suoriutua, kun hirveä lyttäys. Joo, just näin. Just näin. Joo, täytyy varoa, että, että mistä nyt enää ketjua kirjoittaa, kun tätä, seuraukset on vakavia. Sijoituskästi johtoryhmä seuraavaksi. Sijoituskästi lopettaa toimintaa. Tota, mutta niin, siis tosiaan Kyseessähän on niin kuin, äh, valtavan äh, iäkäs ja perinteikäs yhtiö. Äh, tota, varmistaa hissejä on yksi näistä isoista hissivalmistajista maailmassa. Isompiakin on. Otis on yksi tällainen iso, äh, joka spinnattiin. Aijettama tota, aina vihaan, Otis-hissi on jossain ole konetta? Mikä teitä vaivaa? Suomessa on niin kuin maailman hienoin hissibrändi, mutta täällä on Otis. Joo, joo tilaa huollon sille, koska <laughs> se on kuitenkin huono ja rikki. Tota, joo, mutta, mutta siis hissihän on vanha keksintö. Jostain 1800 luvulta lähtien nämä, nämä firmat ovat alkanut hissejä tekemään niin isolla, isolla kädellä. Ja, ja tota, äh, alkuun, alkuun oli pelkkää sitä niin kuin uuden hissilaitteen myyntiä tietysti. Kone ottaa aika paljon kunniaa tällaisesta niin kuin, hyvästä designista, luotettavista vehkeistä ja, ja toki se uusi myynti, niin, niin se kantaa, kantaa, jonkin verran, että noin karkeasti puolet on niin kuin, uuden laitteen myyntiin mm. liikevaihdosta. Ä, mutta sitten taas se toinen puoli, mikä on nyt niin kuin, korkeampi katteesta touhuun, niin se on sitten tämä, tota, modernisoinnit ja, ja huollot. Mm. Eli, eli, se, että hissi, joka on jo olemassa, niin se pistetäänkin niin kuin, uuteen kondikseen tai siellä käy joku heppu sitten katsomassa, että kaikki on kunnossa, niin se sitten tietysti tuo vähän lisää, lisää riihikuivaa, mm. kirstuu, ja, ja on sitten aika tällaista niinku pääoma kevyttä tekemistä, että siellä joku käy. Kyllä. Ja tota, eli noin 50-50 menee toi jako. Ehkä mikä koneessa on niin kuin, nyt aiheuttaa aika paljon huolia, eli, eli osakehan kävi melkein 80 eurossa, ja nyt ollaan itse asiassa viime tarkistaman mukaan niin 40 eurossa. Mm. Eli noin niin kuin 50 prossaa tultu alas. Ja itse asiassa, Toki osinkoja ei ole huomioitu, mutta siis kone, niinkin legendaarinen firma Suomi-pörssistä kahdeksan vuoden takaisella tasolla. Mieti, jos kahdeksan vuotta sitten olisit sijoittanut koneeseen, niin sulla olisi osingot koodassa, mutta ei muuta. Mutta toi on hienoa, toi on upea mahdollisuus. No näin, mäkin sen niin kuin haluan ajatella, että enemmänkin kyse on mahdollisuus kuin uhka. Toki, jos nyt ostanut 5 tai 80, mitä se nyt olikas siellä niin kuin, äh, toistaiseksi huipuilla, niin, niin sitten ei siistiä, mutta. Mutta joo, mahdollisuus ihan varmasti. Ähm, tosiaan yksi iso huoli, mikä koneella on, Kiina. Kiina on yli 30 prosenttia, äh, 30-35 prosenttia koneen liikevaihdosta. Ja nyt sitten tietysti, kun ku, tuota, Kiinan kiinteistösektori, joka oli hyvin, hyvin kuplaantunut, äh, ja tämmöinen elvytetty haamukaupunkeja ja sen sellaista, siellä varmaan kodenkin hissejä löytyy mm. haamukaupungeista, niin nyt se ei enää niin vedä ja, ja, se homma on aika niinku viemärissä mikä sitten johtaa siihen, että koneen kone, niin uh, business alkaa vähän hidastua ja sitä kautta sitten tota, ei enää liikevaihto uh, edistykään ihan, ihan samaan tapaan. Eli, eli mm. se on yksi iso, iso huoli. Uh, sitten toinen on se, että et, et kone kasvoi aika valtavasti uh, viimeisen parikymmenen vuoden aikana esimerkiksi ostamalla tämmöisiä pienempiä huoltoyhtiöitä niin sieltä täältä uh, ja, ja sitä kautta pystyy kasvattaa sitä, sitä hyväkatteista uh, huoltoliiketoimintaa. Mm. Mutta nyt jos katsoo pääoman tuottavuutta, esimerkiksi, no vaikka tuo, ihan marginaali lähdetään siitä liikkeelle, niin, niin tota, 9-15 prosentin mutta vähän niin kuin ollut laskevassa trendissä, että, että ei oikein enää, niin kuin, enää löydy sitä niin kova kannattavuuksista bisnestä mm. ihan saman tapaa. Ja itse asiassa sama löytyy tuolta vaikka, vaikka tuo marginaali se on aika tyypillinen tällaiselle kovalle teollisuudelle, yleensä tulee like, kympin liikevoittomarginaali, niin jossa jotain rautaa tai, tai, siitä tai tuotteita, niin yleensä sellainen like, kymppi on aika semmoinen mm. ok, ja siitä ylöspäin sitten alkaa olla tosi jees. Mutta mut se niinku, koneen taika on siellä niinku puolella, Et se, se, niinku, se, raha, millä se raha tehdään, niin se ei vaadi paljonkaan pääomaa. ja, ja koneella, sijoitetun ja, ja, oman pääoman tuotot, niin, niin ne on ollut jopa niinku 30-50 prosenttia, mm. ää, mikä on niinku äärimmäisen kova. Äärimmäisen kova. Mutta siinäkin on sit se sama huoli, että et, et se on niinku laskeva suunnassa ollut viimeiset 10-20 vuotta, eli, eli tota, tai ehkä 10-15 vuotta. Eli se tarkoittaa sitä, että koko ajan enemmän ja enemmän kuin kone investoi ja sijoittaa, ää, niin koko ajan heikommalla tuottavuudella. Mm. Ja, ja, se on niinku huono trendi. Kyllä. Ja, nyt tavallaan kysymys on siitä, että okei, milloin näkee, että Kiina alkaa ehkä vähän niin stabiloitumaan, ja sitten toinen, että saako kone vedettyä jonkun, jonku homma hatusta, että, että, tota, äh, hatusta, että, että tota business, business lähtisi kääntyy ja kannattavuus äh, myöskin. Äh, Mutta samaan aikaan sitten, kun tuli katsottua konetta, niin otis vastaavasti niin vähän parempi laatune. Et Pakko katsoa, että huolto vetää enemmän, kannattavuudet vähän paremmalla tasolla, vaikka arvostus onkin vähän korkeampi, niin, niin kuitenkin tällä hetkellä, kun vertaa näitä kahta hissiyhtiöä, niin vaikka kuinka niin kuin konefani sille aina, niin kun sen näkee ulkomailla, että tuossa on suomalainen firma, niin jos niin kuin ihan puhtaasti sijoittajalinssit päässä, niin, niin, tällä hetkellä menisi kyllä tämä otis jopa snadisti edelle. Joo, okei, okay. eli tämä ei ollutkaan mm. niin sellainen niin kuin pitcha, pitchaus, vaan mä niin katson tässä, niin kuin, että Sanoit, sä, sä sanoit äsken, että niinku otis menee edelleen. Snadisti menisi. Niin, niin, niin. Ei, kun mä varmistin, <laughs> mä varmistin että kuulinko mä väärin, että ei tämä mun seuraava. Mut. Niin mä katoinkin, tota, että siis tässä mulla on nyt inderesia-analyysit, niin tälle vuodelle ennustettu PE 20, 18,16,7. 18, 16,7, mm. Niin on aika korkeet, Et sulla on 25 vuoden, niin, tai vuodelle 2025, mm. Niin melkein 17 P, ja hmm. ei se kuitenkaan niin EV-puolellakaan, jos katsoo tunnuslukuja, niin, niin, kovin hyvältä näyttää No tämä menee vähän samaan kuin tuo Ortex, että, että vaikka tämä nyt sellainen suoranainen pitch ole, että mm. okei, nyt ostin ja isolla kädellä äsken, niin tämä on niin kuin seurantalistalla niin kuin äärimmäisen mielenkiintoisena Joo. keissinä. Ett, että vaikka tuo arvostustaso P20, niin, niin kun miettii minkälaisissa olosuhteissa, mm. että sulla on niin kuin Kiinan rakennussektori ihan viemärissä, niin rakennus Suomessakin on ihan, no Suomi nyt ei ole koneelle varmaan mikään kovin kummonen niin prosenttiosuus, mutta, mutta kuitenkin, niin kuin, että ei rakentamisella nyt erityisen hyvin mene Kyllä, jenkit ei. pois lukien, Ni, niin, tota, niin missä olosuhteissa se tulos on tehty. Että et sitten, jos se lähtee, niin lähtee elpypään, niin sitten noikin muuttuu, ja, ja sitten tota, tietysti se laatu, mikä sillä firmalla ja tuottavuudella on, mm. niin, niin se on niin kuin äärimmäisen harvinainen, että sinällään sieltäkin maksaa enempää. Kyllä. Mutta mut kyllähän se vaikuttaa aika hullulta, mikä se hinta oli tyyli vuosi puolitoista sitten, mieti mm. kaksinkertainen. jengi on maksanut niin melkein 40. Niin, on se. Niin, totta, se... no, hi hinta ajaa yleensä narratiivia. Niin. Että, et korkea hinta, niin silloin se on superlaadukas. Ja nyt kun se hinta on alhaalla, niin, niin suhteessa aiempaan, niin sit se on niin. onkin ihan siis ilman, on... ilman muuta, jos uskoo vielä koneen tulevaisuuteen niin pitkälle juoksulle ja siihen, että se niin kuin tuloskunta vielä elpyy sille niin kuin timanttiselle tasolle, niin ihan varmasti hyvä keissi mm. sekin. Kyllä, mutta näin yhteen vetäen, niin eh, jos konetta nyt omistaa kymmenen vuotta, niin tuskin ihan mahdottoman huonosti äh, kävisi, äh, etenkin jos on valmis vielä niin kuin, hinnan mahdollisesti pudotessa niin kuin ostaa lisää, että tekee tämmöisen osto-ohjelman. Mm. Mutta, mutta, tällä hetkellä ei itseltä löydy salkusta, mutta, mutta niin kuin on äärimmäisen mielenkiintoisella listalla. No niin, ei löydy muiltakaan ja tähän me päätetään sitten tämän, kerran jakso. Kaikki ei vieläkään tilaa jostain syystä. Meidän kanavaa, ellei nyt just ennen tämän julkaisua kaikki on mennyt Vielä tilaamaan. nopeasti tilaamaan. Nyt, nopea, nopea. Niin. Hei, me arvostetaan tosi paljon sitä, jos tilaatte meidän kanavan. Jaksetaan tehdä näitä jaksoja jatkossakin, niin laittakaa tilausnappi pohjaa ja me nähdään taas Heikki ensi viikolla katsojien kanssa. Hei, ensi viikkoon hyvät kivet, mutta vielä kommenttiosio, niin heittäkää, jos haluatte vastaavaa läpikäyntiä muista firmoista. Joo, tosi hyvä nostaa. Niin voisi käydä vähän läpi vastaavaan tyyliin. Niin, ja niin. kommentoikaa, mikä firma käydään. Mm. jep, mutta näillä puheilla ensi kertaa. Moi. Moi.